Morjesta ja tervetuloa uuteen sarjaan, nimittäin NHL 26 triplahaaste. Ja anna kun mä kerron teille, mikä tämän sarjan idea on. Eli mä ajattelin, että joka tiistai mä pelaan NHL 26 online-pelejä, 3 haastetta ja sit vähän niin kuin livestä riippuen. Joko saaks mä nämä haasteet tehtyä tai sit mä feilaan, niin katsojat saa sit lopuksi niin kuin giveaway. Riippuen jaksosta. Eli jossain jaksoissa, esimerkiksi tänään, jos mä pelaan ja voitan 3 ottelua Chicagolla, Connor Bedard tekee johonkin peliin hattutempu ja mä teen yhteen pelin saan torjuttua 0 pelin tai niin, pidettyä nollat, niin mä annan katsojille tänään tämmöisen Bobby Orr replikapaidan Bostonin. Täällä on ihan tagit ja kaikki meidän messissä, niin kannattaa pysyä niin sanotusti linjoilla. Mutta hei, eiköhän aloiteta. Nämä tulee olemaan aika lyhyt live, eli toi maksimissaan 3 peliä. Ja sit jos vaikka käy niin, että esimerkiksi tämän viikon haasteessa mä en saa tätä 3 peliä voitettua, mä hävin vaikka ekan peli, niin live loppuu sit saman tien. Ja te ette saa mitään, okei? Okay? Ja tää haaste, ja tää just tulee muuttuu joka viikko. Et jollain viikoilla, silloin kun mä feilaan haasteen, niin te saatte palkinnon. Ja joillain viikoilla, silloin kun mä saan haasteet tehtyä, niin te katsojat saa palkinnon, okei? Okay? Et riippuu ihan viikosta. Riippuu vähän giveaway-tuotteesta. Eli jos on esimerkiksi tämmönen Bobby Orrin Boston-paita, joka mua ei niinku kiinnosta, niin sit mä teen silleen, että onnistuneesta haasteesta, niin te saatte palkinnon, mutta jos on vaikka sitten Auston Matthewsin sainattu pelipaita tuolla taulussa, niin se ei kyllä tule ikinä ole siellä, mutta silloin niin feilatusta haasteesta. Että mulla on vähän niinku optio seivaassa, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Mutta tää oli visio. Ruvetaan lähteä, sieltä tuli ensimmäinen vihu Coloradolla ja Bedardin hattutemppuun haetaan tänään. Mä vedin pari tiistaita niitä Guana-livejä, että pelasin vaan online-pelejä, mutta ne ei ihan samalla sytyttänyt jengiä. Niin mä haluan keksiä jonkun sarjamuotin online-versukseen. Jonkun sarjamuotin online-versukseen, että mä pystyn pelaamaan näitä online-pelejä, mulla pysyy tatsi NRS päällä, mutta samaan aikaan, mikä kiinnostaa teitä. Niin antakaa sitten ihmeessä jakson jälkeen tai vaikka heti, niin mielipide tästä ideasta. Ja joka viikko tosiaan erilaiset 3 haastetta, erilainen triplahaaste ja sitten lähdetään katsotaan aina sitten sen mukaan. Mutta joo, katsotaan nyt. Eli 0 peli tarvitaan ja Bedardin hattutemppu tarvitaan. Saadaan jollekin katsojalle jako Bobby Orrin pelipaita, otetaan tosta noin. Ja takatolppa. Miten Dickinson paina? Bedard on heti vaihossa. Tää on vähän vaikea, kun nyt pitää samaan aikaan yrittää pelaa niin hyvin, että voittaa näitä pelejä. Eikö niin? Mut sit samaan aikaan pitää katsoa, että saatu 0 pelin ja Bedardille hatun. Hieno Nassar, nättiä. Mä luulen, että se 0 peli, jos mä nyt oikeesti full fokuksella puolustan, niin se tulee olemaan ihan jees. Toi Bedardin hattu voi olla aika vaikea, vaikka Bedard onkin eläin. Niin silti. Silti se hattutemppu voi olla vaikea. No niin, tiukka puolustus. Just näin, Spencer Knightin 0 peli. Ja tosiaan joka viikko tässä tripla-haasteessa, niin jos tää on nyt semmonen idea, mistä jengi tykkää, niin tulee olemaan kanssa eri palkinto. Eli mä vaihtelen sitä palkintoa tai mulle rangaistusta, mikä ikinä se nyt onkaan, niin joka viikko. Bertuzzi. Ja sieltä Foligno. Mikä koppi Blackwoodilta, terve. Okei, hyvä startti. Chicago tuntuu yllättävän hyvältä versuksessa. Chicagohan on dominoinut. No ei ole dominoinut IRL:ssä, mutta mun mielestä on pelannut vähän paremmin, mitä mä itse ootin tuolla oikean NHL:n puolella. Jos häviit ekan pelin, loppuuko live siihen? Joo, kyllä. Aina kun käy niin, että ei voi haastetta enää suorittaa, niin live loppuu samalla sekunnilla. Eli tällä viikolla se tapahtuisi silloin, kun mä häviän pelin. Ja Bedard. No niin, Bedard. Tarvitaan hattutemppu. Jengi haluu Bobby Orr paidan jako. Ja mitä Bedard ei paina tosta? Aika hyvä. Tuossa oli tuo Bedardin toe drag release tossa keskellä. Juuri. Ei pääse tulee. Just näin. Me ollaan tässä näin. Tiukka puolustus. Kyllä mä haistan. Mulla on hyvin hallusta aina äijä hyökkäys tällä hetkellä. 0 peli haisee tästä pelistä vähintään.
Sitten mä mietin pitkään ja jos teillä on niinku ideaa kehittää tätä sarjaa, niin siis heittäkää kommentteja chattiin ideoita. Tosiaan mä etin Bia Proon ja franchisen ohelle semmoista 3 sarjaa, mikä voisi viikoittain pyöriä, mistä mä pelaan niinku näitä online-pelejä. Ideot otetaan vastaan. Tää on triplahaaste nyt, musta tuntuu, että tää voisi olla aika hyvä. Ja tää on tämmönen tiivis paketti. Sitten tässä katsojille just sopivasti jakoon kanssa. Erilaiset tavaraa otetaan tosta noin. Hyvä on. Aika nätti syöttä, mutta Spencer Knight oli yksi NHL parhaista maalivaiheista tämän kaudella. Ja näyttää tolppien välissä miksi. Mennään Laffertille. Laffertille aidasta. Ja lätylle. No niin, tarvitaan saada Connor Bedard kentälle. Pitää saada se hattu. Eikö niin? Mä en oo vieläkään hävinnyt online versuksessa tänä vuonna. Mulla on se 11 voittoa ja 0 häviöön. Voittoputkikin pitää suojella. Ja McKinnon aika kovan näköisesti. Ei hätä. Sekin on hauska, että joinain viikkoina teidän pitäisi kannattaa mua, että saatte palkinnon, tai joinain viikkoina niin kannatatte mua vastaan. Ja Bertuts. Noniin. Tiivis. Arsi Lehkonen. Mutta Arsi ei ole semmonen taituri. Ei kuulu Arsin pelikirjaan tommonen L2-peruuttelu takaperin-luistelusta. Arsi on enemmän semmonen, että tiedätkö, takapatia maalille ja sit perä. Vai mitä? Arsi. Vihu pyörittää aika ilkeän näköisesti. Missä on meidän Connor Bedard? Connor Bedardilla on 0 häkkiä. Meillä on kyllä minimissään se 0 peliä voitto kiinni. Et ollut ihan hyvä startti. Hyvä eka erä. Mikä tää triplahaaste on? Selitin jakson alussa. Et sä täällä online hävi kellekään. No, kun pitää tehdä näitä haasteita ja nämä haasteet sitten jaksosta riippuen, niin tulee olemaan vaikeampia ja helpompia, niin täällä voi aika helpostikin hävitä. Chicago ei ole mikään paras jengi esimerkiksi ja riippuu nyt vähän. Tää eka jakso on suht chilli. Mä haluan vaan vähän niinku testailla tän sarjan ideaa, että miten tää nappaa teille. Aha, tos. Iso kiitos seurasta. Hattutemppu 3 voittoa Chicagolla ja toi Bedardin hattutemppu niin on niinku suht simppeleitä. Mutta nää tulee olemaan vaikeampia ja tulee olemaan paljon erilaisia haasteita. Sitten livestä riippuen. Hyvä Spencer Knight. Ottaa hyvää koppia tuolla pöntössä. Mutta Bedard on ollut aika hiljainen. Eikö se olisi parempi, että rangaistus olisi joku asia, mistä et halua luopua, koska se on ihan turha asia, jos ei ole mitään panosta, että pakko voittaa. No tämän takia on just välillä silleen esimerkiksi tänään, että te saatte palkinnon silloin, kun mä teen nämä haasteet. Eli se riippuu. Se riippuu viikosta. Ai vitsi, mitä mä duunan. Ymmärrät. Eli mä ajattelin sen silleen, että jos on joku palkinto tai joku sponsorituote tai näin, joka olisi kiva antaa teille, niin sitten aina kun mä saan haaste tehty, te saatte sen palkinnon. Mutta silloin, jos on esimerkiksi joku tuote, mistä mä en halua luopua, joku oma juttu, vaikka toi Matthewsin pelipaita, niin mä nyt käytän sitä esimerkkinä, jotta ymmärrätte, niin silloin tää kääntyy siihen, että häviöstä te saatte sen tuotteen. If you know what I mean. Simppeli. Otas tohon noin. Hyvä Murphy. No niin, mut vihu on ollut vähän niskan päällä nyt. Vähän lagaa tää nettikin. Tää on tää online-pelejä hienous, mutta ei välitetä nyt siitä. Jai. Ja mennään toiseen suuntaan. Hyvä on. Ja Bedardi. Otas alakerran. Nyt tarvii Bedardi vaan. Bedard on ollut kyllä. Meidän pitää saada Bedard toimia. Toimisiko se jopa paremmin tuolla laidassa? Saatais enemmän tilanteita luotu. Burakovski. Nazar. Olisiko tuohon Donatolla? Ja Donato. Miten ei paina tosta noin? Come on Donato. Hei Ryan Donato. Bia Pro legenda. NHL 25. NHL 25. Nyt oli kyllä kaverit virhe. Aivan täys hazardi. No niin on multakin. Miten mä jäädyin noin pahasti tossa maalintekotilanteessa? Ei herra jestas. Mulla oli 3-1 maali ja mä sanoin vetoaika. Oh my god. No, ei välitä siitä. Hyviä koppeja Spencer Knightilta. No, ja Burakovski. Sitten mennään Greslikille. Greslik. Ja Nazar. Ja vetää rystyt tolppa. Ehkä vähän aikaisemmin olisi voinut laittaa. Mä olisin sanonut ajoista Nazarille. No niin, tiivis vaan. Hieno Knightti. Hyvä on. Bertuts. Foligno.
Polikino laidasta. Otetaan tohon noin. Bertuts. Ja Lafferty. No niin, nyt se 2-0 maali. Ei oo ollut vakuuttavaa tekemistä vielä tää peli. Kiekko liikkees, miehet liikkees. Sinne laita. Bertuts. Nyt on hyvän näköinen. Bertutsin laidasta. Ja takatolppa. Ei. Mikä tää? Mä oon ihan kohmees tänään. Tässä on meininki tähän tekemiseen. Arsi, hei. Vihu tärisee. Vihu jännittää. No niin, ykköskenttä ja Connor Bedard tekee se päivän ensimmäisen. Koko chatti ottaa Bedardin maaliin. Tuo Bedardi, kun päästään kulmaan, niin ei tule näkee kentän loppupeliin. Matthewsin paita suoraan takkaan. No herra. Just. Otas alaspäin. Tohon noin. Eikö mullahan pelaa Connor Bedard laidassa? Mä juttelin aikaisemmin siitä, että pitäisikö se laittaa laitaa. Bedard, kattokaa sitä siellä. Vitsi, kun se ei tuu esiin. Jotenkin nyt vetoo vaan. Tarvitaan, nyt pitää old school hockey. Mä pelaan kolmosdivarissa ite nykyään IRLs, niin kolmosdivari hockey. Viivasta vaan kiekkoa maalille. Tarvii neppailla täällä näin. Pitää pelin tempo. Pelin tempo kovana. Kuka vie Norriksen tänä vuonna? Kyllä se Makarilta vaikuttaa. Kaveri on dominoinut, mutta kyllä siis Miro Heiskanenkin pelaa uransa parasta kautta tällä hetkellä. Jos näyttää nähdä, että Miro voittaisi. Mutta se on niin pistepalkinto nykyään. Tai niin, ne on ollut aika pitkään, että en tiedä riittääkö Mirolle ne pisteet siihen. Otas tosta noin. Samaa mä mietin mun Bia Prossa, riittääkö Tammen päällä Norriksen pisteet. Lasit viivasta. Mikhail ja jalkojen välistä yritin laittaa. Nyt pitää vetää vaan. Putia vaan. Hyvä. Ja riparit sisään. Moori. Ja Moori siellä lepää. Noniin. Hei, mut meillä on ekan pelin voitto. Ekan pelin voitto on tulossa ja nollapeli on tulossa. Eli nää pitää. Vähän ei haise ehkä siltä, että saadaan toi Bedardin hattu välttämättä, mutta katsotaan. Ehkä jos vihu rupeaa vähän liikaa tässä juoksee tai näin, niin sit voi hommat muuttua. Ja tossa muuten näette, mulla on tossa kirjoitettu, että 3 ragekuittia automaattinen voitto. Eli jos vastustajat lähtee, joka haasteessa tulee siis ole 3 peliä, niin jos joskus käy niin, että 3 kertaa vastustaja lähtee pelistä pois, niin se meinaa automaattisesti haasteen voittoon, koska eihän mä silloin voinut edes suorittaa sitä haastetta. Ja silloin itse pelannut aika hyvin, jos vastustaja lähtee 3 kertaa putkeen. 8 sekuntia. Noniin, nollakin. Kato, on pelaaja trapissa. On hyvä trappi. Ja näin. Vähän parempi toi erän loppu. Scheiffer. No Scheiffer on ehdottomasti toi Kalderi. Scheiffer on ollut kyllä ihan törkeä hyvä siinä. Tuliko tää kerran viikossa? Joo, tää on siis edelleen. Mä etin sarjaa Biapron ja Franchisein niinku ohelle, missä mä pelaan niinku näitä online-pelejä. Et missä mulla pysyy tää NR-tatsi onlineissa päällä. Mä en halua luopua tästä. Mut samaan aikaan sit pitää olla tarpeeksi kiinnostava mulle ja teille katsojille. Tää toimii hyvin sarjalla. Alright! Sitten. 2-0 tilanteessa lähdetään 3. erään. Bedardilla vieläkin 0+0, mutta toi nollapeli on kyllä. Nollapelin suhteen näyttää hyvältä, niin kuin aikaisemmin sanoin. Mitä mieltä Ville Koivusen hypästä kauden alussa verrattuna näyttöihin? Ehkä vähän liikaa. Mut johtuu siitä, että ei Koivusella niin kuin, tai ei ole tulos mitään suomalaisia semmosia NS-seuraavia talentteja, joita voi sypettää NRissä. Ketä niitä on? Nyt kun nää oikeasti näette Heiskasta ja Rantasta ja näette, jotka on jo lyönyt läpi NHL:ssä, niin ketkä on sieltä seuraavaksi tulossa? Ei oikein ole ketään. En mä nyt sano, että puoliväkisin, ja Teuvo Teräväinen on se, pitää puoliväkisin niinku kaivaa Ville Koivusta sieltä, mutta Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Kyllä vähän pienemmillä näytöillä pääsee otsikoihin kuin ehkä joskus, kun on ollut niinku kilpailuakin suomalaisten kesken. Vähän enemmän. Niin, no Kapanen räättyy joo, mutta koetteko te esimerkiksi, että joku noista, kun puhutaan Ville Koivunen, räätyy Kapanen, pystyykö joku noista olla NHL:ssä edes kakkoskentän pelaaja? En mä tiedä.
nuori äijä. Mä sanoisin, että Koivunen ehkä paras chanssi siihen, mutta niinku... En koe, että siellä on starapotentiaalia niinku kenessäkään noissa. Nyt oli aika nätti kuvio. 16 minuuttia kellossa. Kyllä se on nyt paras ehdottomasti, että me saadaan tästä tää nollapeli nyt. Nollapelipaketti. Se olisi sit saman tien ekas pelissä paketissa, ja sit mä voisin enemmän keskittyä hyökkäyspeliin. Noissa kahdessa viimeisessä, nimenomaan se Bedardinkin kanssa sitten. On, kato, tiivis paketti. On Jukka Jalosen tämmönen tiivis trap. Ja vihu vetää, mutta ei. Spencer Knight torjuu, no niin, ykköskenttä. Tässä olisi vielä, siis tässä on pieni chance, että mä saisin noi nollapeli ja Bedardin hatun tehtyä samassa pelissä, mutta nyt Bedardin pitäisi nostaa esiin. Kato, mihin sä haet? Se on maali eessä. Ohjaako? Ei, piti lähteä hakemaan ohjuriin. Ei se pääs. Noniin, ja Bedard. Nyt on! Kattokaa. Ja sieltä between the legs. Ja toe drag release. Aika nätti, mut ei mene. Tohon noin. Ja kuti. Bedard on ohjurilla. On se nälkäinen. Nyt se saa aika paikkansa, mutta ei upota. Ei upota Bedardi. Ai. Hieno Knightti. Vähän pääsin maillakin häiritse. Se oli pahan näköinen. Nyt tiivis paketti. Se nollaa pakollinen. Knightti ylös sieltä. Ei. Kyllä mäkin toivon, että saatte tän Bobby Orrikon. En mä halua mitään tämmöstä Boston niinku. En tiedä, ei sytytä. Ei, mulla on Bergero ja Raski Boston-paitoja, se on tarpeeksi. Ehkä 3 Boston-paitaa on liikaa tänne kämpille. Noniin, okei. No nollapeli ei saatu tähän peliin. Nyt pitää sit miettiä vasta voittoa, koska mitä täällä tapahtuu? Nyt vuotaa oma pää. Tarvitaan aika lisä, hei. Tarvitaan Tamminen. Tami, missä sä oot, Tami? Sitten saatana odottaminen loppuu taas. Tää perkele odottaminen Odottaminen loppu. Hei. Jengin pitää kuunnella Tammista nyt. Ei saakeli. Tripla haaste. Meneekö tripla haasteen eka jakso ekaan peliin? Ei päästä sen pidemmälle. Vikis. Nyt on muuten Connor Bedardi. En saanut ihan just syöty. Klasikki. Kutia vaan. Murphy. Melkein menee läpi. No niin, olipa huono passi. Connor Bedard pysyy kentällä. Bedardillakin olisi pikku chance iskeä, kerkeä vetää se hatullinen tähän näin. 7 minuuttia. Vedetään Bedardi. Laidasta. Vedetään sitä kesken. En saa. Ja nyt on Bedardin takiksella, mut Veska saa hyvin kiinni. Sit alas vaan. En mä kerkeä ton McKinnoni. Hyvä katko. Loistava katko. Noniin, sit Teuvo. Meneekö Teuvo laidasta? Saadaanko me Teuvolle? Saadaanhan me se. Turbo Teuvo. Teuvo. Ei. Mitä ei Teuvo nyt? Ollut kyllä vaikea peli jotenkin. Miettii vaikka niinku edellisiä viikkoja, kun mä tein sitä Guanaata. Mitä? Nyt peli paljon parempaa. Onko Chicago jätettä NRissä? Connor Bedard overrated. 4 minuuttia kellossa. Oli kyllä hyvä 3-0 johto tässä näin, mutta vähän ollaan sulamasta tällä hetkellä. Mutta ei suleta. Keskusta on tiiviin. Just näin. Juu, meillä pysyy tässä näin. Ei vihu pääse. Haluu heittää sen tillikon. 2 minuuttia. Hyvä on Spencer Knight. Ei mene noin. Ja toinen erä. 2,5 minuuttia kellossa. On hieman nettiongelmia havaittavissa. Joo, no se kyllä se totta kai sekin vaikuttaa. On vähän pätkivää peliä ollut, mutta ei odota se häiritä. Mä en tiedä kuinka paljon toi lagiminen näkyy screenin läpi. Kyllä se varmaan jonkun verran. No joo, nyt tuli vähän isompi. Jengi pelaa Mokkulalla. Tuosta on noin. Nazar. Ja takatolppa. Mikä koppi Blackwoodilta. Siinä oli chanssi ratkaista. Viimeinen minuutti. Noniin, hei. Chicago, paketti pysyy tiiviinä nyt. Näin, hienosti. Nättiä. Siellä on Makari vihulla vastassa. Ei haittaa. Donato. Tehdäänkö ratkaisu? Burakovski! Ja noin. Kyllä nyt näyttää siltä, että triplahaaste pysyy nyt niinku... Pysyy elossa, eli voitetaan tää ensimmäinen peli. Mut hattu temppuu
Ja 0 peli ei saatu ekas matsissa. Ai. Mä vieläkö kerkeen 40 sekkaa hattutemppu Bedardille, eihän se olisi kentällä. Missä se Bedardi on? No niin, nyt oli aika nätti kuvio. Vähän pomppi toi vikapassi, mutta oli hyvin pelattu siltä. Kymmenen vuoden päästä NHL:ssä ei ole yhtäkään top 2 ketjun NHL-pelaajaa Suomesta. Okei, nyt oli aika kova heitto. Luuletko tosiaan? 10 vuoden päästä yhtään top 2 ketjua. No ei nyt, en mä nyt noin pitkälle lähde, mutta ei oo semmosia lupaavia nuoria tulos ihan kauheasti kuitenkaan. Mut samaan aikaan ei se vaati kuin joku... Niin pienestäkin on Suomi kuitenkin noissa junnukisoissa pärjännyt, että ehkä mä oon liian kriittinen. Ehkä sieltä tulee porukkaa. Musta vaan tuntuu, että yksilötaidos niin on kyllä Pohjois-Amerikka aika paljon edellä tällä hetkellä. Mut hei! Saatiin tosiaan ekasta pelistä haasteessa eka voitto. Hyvä jätkät, eikö niin? Hyvä jätkät! Voittoputki jatkuu mulla online versuksessa. Vielä pitää 2 peliä voittaa Chicagolla. Yhtäkään ei saa hävitä. Ja Bedardille tarvitaan se hattutemppu. Knightti ei ihan saanut 0 peliä, mutta oli hyvin kaksareja kyllä nollat, mutta. Joo, Bedardi ei tehnyt maaliakaan. Surullista. Okei, nyt tarvitaan seuraavan peli heti tuolta Bedardilta. Tai tarvitaan jompikumpi. Tarvitaan 0 peli tai hattutemppu. Mä en voi vikaan peliin mennä silleen, että mun on pakko tehdä noin molemmat. Ja kun tässä on aina se riski kanssa, että vastustaja lähtee pelistä. Ja silloin tulee se voitto ja se on riski. Tääkin taisi lagaa. Online hienouksia. No ei. No vähän käy tuolla. Taisi käydä äskenkin. Antaa olla. Nuorten kisa on hauskempi seuraa, kun koitetaan tehdä jotain eikä heitä dumppia pyöritä koko ajan kulmissa. Mä oon samaa mieltä. Junnukisa olisi niinku, se on paljon enemmän riskiä alttiimpaa se peli. Se on paljon kivempaa katsoa. Bedardi. Nyt Bedardi, kattokaa. Ei tee, mut Teuvo. Mitä ei Teuvokaan tehnyt tosta? Markström. Noi mut aika seksikkäät noi. Kattokaa noit Devilsin paitoja, noi punamustat. Mä dikkaan. Aika yksinkertaiset, mutta silleen tosi hienot. Okei. Mä otan alas ja sit Bedard on one-timerilla. Pitäisikö mulle ottaa Bedard keskelle jopa? Ei. Mä voisin saada siellä vähän paremmin noita. Teuvo saa tosta kiekon pois. Noniin, jes. Sitten Spencer. Missä se on? Haetaan ikonilla. Bedardilla. Dickinson. Ja nyt menee Bedard. Nyt on 1 vastaan 1. Mitä keksii Connor Bedard? Aika taitava. Keskeltä. Toi on se, mä yritän koko ajan päästä tuon keskelle vetää. Tämähän on se spotti. Bedardi. Ai, en saanut haltu. Kakkoskentä tarvi. Hyvin puolestaan vihu kesken. MPS NHL-pelaajat ei tuu olympialaisiin. Siis mitä siellä Italiassa tapahtuu? Oikeesti. Toi on vähän mua vähän huolestuttaa se. Että siellä ei ole kaukalot valmiina, kaukalot on liian pieniä. Mä oon 12 vuotta, moni muukin, 12 vuotta venannut näitä pelejä. Ei voi käydä nyt katastrofia. Ei voi käydä. Se olis niin sanotusti Säterin sanojen mukaan. Tämähän on totaalinen farssi. Totaalinen farssi. Metrin liian lyhyt kaukalla. Mut onko se niinku oikeesti? Siis toi on ihan uskomatonta. Mä näin, että NHL joku toimihenkilö oli heittänyt kommentin, että jos kaukalo on liian lyhyt tai ei ole oikein kokoinen, niin he ei tuu pelaamaan. Saa nähdä. Bedardi. Nyt Bedardi. Nyt. Keskeltä. Tohon noin. Tulee haastaa. Noniin. Miten mä oon jotenkin ihan... Ei saakeli. Ihan kädetön tänään. Ota tohon noin. Ehkä tää eka tripla haaste live, niin vähän jännittää. Teuvo. Bedard. Hieno. Noniin. Ja Connor Bedard läpi. Ei oo mitään jalka. Kerkeekö? Ehtiikö? Bedardi on se. Kerkee se. Noniin. Oisko hattutemppu? 2 vielä. Ai.
Muistakaa chatti, teikin pitää saada teikin pitää toivoa, että mä saan nämä haasteet tehtyä. Että tätä muuten pelipaitaa saa. Hieno katko, kamo. Keskusta pysyy tiiviin. Just, ja nollapeli. Ei katkee nolla nyt. Edelleen joko se nolla tai hattu on pakko saada tähän peliin. On ollut kyllä hyvä startti. Saatiin heti Bedardin maali. Kimppi pelattu. Burakovski. Jes, aika kaunista. Ja takis. Hyvä yri. Nollapeli on pahi. Luulekko? Kyllä mä sanoisin, että toi hattu on vaikeampi. Riippuu vastustajasta tosi paljon kanssa. Mut mua pelottaa kans se, että mitä jos mä teen tää 2-0 vaikka vastustaja lähtee. Ne vastustajan lähtemiset, ne on vaikeita. Niihin ei voi vaikuttaa. Jos mä teen 2 maalia Bedardille ja sitten yhtäkkiä vihu lähtee pois. Se on paljon helpompaa, että vihu ei tee yhtään maalia ja lähtee pelistä ja sehän on nolla peli. Okei, Bedard on kentällä taas. Oisko heti? Sillä ei ole mitään jalkaa, mutta ei se haittaa. Äskenkin se teki ilman energiaa maali. Siitä niin paino. Hyvä haku. Toi on aina hyvä Markström. Toi Markström on ollut aina hyvä NRS. Se on niin pitkä kaveri. Global Serieskin pelattiin pienemmällä kaukalolla. What? Eikö ne pelannut Klubenissa? Onko tässä livessä vain 3 peliä? Joo, näissä tripla-haaste liveissä on vähän niin kuin nimensäkin mukaan aina, niin 3 peliä. 3 peliä ja 3 eri haastetta, mitkä pitää saada niissä 3 pelissä tehty. Jos just tulitte liveen, niin tässä livessä pitää voittaa 3 peliä Chicagolla, 3. Bedardilla pitää tehdä hattutemppu yhteen peliin ja 0 peli yhteen peliin. Jos mä saan kaikki tehtyä, niin mä jaan katsojien kesken palkinnon. Hyvä on. Siellä. Aika nätti lätty, terve. Tehdään jotain hienoa nyt. One-handeri. Hyvä haku, mutta on se. Siis vitsin Markström, ilmaveivi. Mä tuun johonkin haasteisiin laittaa, että tee ilmaveivi. Siitä tuleekin säätöä sitten. Hyvä paine on. Loistava. Just näin. Ja sit Folignon kautta. Foligno. Oikealt sisä. Heitäs lätty tohon väliin. Hieno läppy. Aika hieno lätty. Ja mikä snaippi. Sieltä löytyi se Tammisen kuuluisa kenkälaatikko. Olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Oishan se iso farssi, jos Four Nations antoi jo esimakuun, kun parhaat pelaa parhaat vastaan. Niin jep, ja nyt on oikeasti niin, kun olympialaisissa olisi sit kaikki marmorit niin sanotusti pöydällä. Että totta kai Four Nationsissa jengi pelasi tosissaan, mutta on se olympiakulta ihan eri asia. Loppujen lopuksi se Four Nations oli vaan niinku kunniasta. No niin, sit mennään. Bedard ja Teuvo. Kyllä te tiedätte, että nyt pitää hakea Bedardia vaikka väkisin. Bedardille! No se oli kirjaimellisesti vain väkisin. Dickinson. Bedardi. Nyt on Bedard välissä. Bedardi ja siellä on Maieri. Maieri blokkaamassa vedot takatolpalla. Hyvä, Dickinson. Loistava katko. Saatasko vielä? Ei saatu. 3 sekkaa erää. Tää oli hyvä erä. Tää vastustajakaan ei ole niin hyvä. Niin nollapeliinkin on isompi chanssi. Ei oo mitään haastetta. 0/3 vielä. 0/3 näistä tehty. Hieno. Ja Connor Bedard. Laidasta. On se taituri. On se taitava. Oisko Bedardin ilmaveivillä? Ei vitsi, se jäi siihen verkkoon. Joo, nyt mä, jos ykköskenttä on kentällä, niin mä yritäis tehdä muulla kuin Bedardilla maali. Mulla on 2-0 johto, mulla ei mitään hätää tässä pelissä. Turhaan mä otan riskiä, että tää vastustaja lähtis pois. Jos mä noilla muilla kentillä runnon nyt sikana uuniin. Bedard, otetaan se toinen puoli, pikku lätty. Pitää muistaa, että vaikka mä yritän tää Bedardille maaliin, niin pitää silti syötellä. Tuolla syöttelyllähän ne kuviot aukeaa sille Bedardille. Pelaa itseensä vapaaksi. Se on koko aika tuolla. Mulla on maaliedustaktiikka täällä ekalla kentällä, se nyt kyllä näkyy. Näkyy vähän. Ne on vähän jumissa tuolla. Bedardi. Mä yritän käyttää koko aika sen rannetta. Nyt päästiin hyvästä paikasta vetää, mutta on Markströmi, se on vakuuttava. Aina kun Veskarin selässä on numero 25, niin se saa kiekkoa kiinni. Muistakaa se. Muistakaa se. Ja näin, Donato. Joo, nyt pitää tehdä kyllä häkki.
Aika nättillä. Vähän lähdettiin kisuttelemaan tossa 2-0. Nyt tässä vastustaja lähtee pois. Okei, jääkö meille vikaan peliin toi? No mut hei, ei oo katastrofi. Nyt me saatiin eka tehty. Me saatiin 0 peli. Alright. Me saatiin 0 peli, eli nyt pitää vaan voittaa vikapeli ja meidän on pakko saada se hattutemppu Bedardilla. Muuten haaste on feilattu ja te ette saa palkinto. Alright. Yes. Mulla on selkeä gameplani nyt ensi peli. Mä en alkuun mä vähän haistelen, että minkä tason vihu on. Mutta lähtökohtaisesti mä en tee muilla kuin Bedardilla maalia, koska sitten on toi riski just, että kaveri lähtee pois. Oho, mitä? Miksi sä antoi mulle tän Devilsi? Kato, kun tää peli lagaa. Vastustaja luuli, että mä olin vihu viime pelistä. Noniin, viimeinen peli. Huhhuh. Vähän kyllä harmittaa se Barkovin loukkaantuminen, kun ei pääse olympialaisiin. Vähän niin kuin Heiskanen Four Nationsin aikaa. Niin, siis on se sääli, että Suomi ei saa niin kuin oikeasti niitä kaikkia parhaita sinne askiin, mutta minkäs teet? Että sä loukkaantumisiin voi loppujen lopuksi vaikuttaa. Barkov isompi menetys kuin Heiskanen. Mitä chatti on mieltä tosta? Mä en oo samaa mieltä. Siis koska Suomen pakisto on niin heikko, niin kyllä niin kuin Heiskanen on mun mielestä isoin mahdollinen menetys Suomen joukkueeseen. Kukaan ei voi millään tavalla paikata. Suomella on kuitenkin hyvät sentterit ilman Barkovia. Totta kai Barkov olisi se paras, mutta kyllä mä pidän Heiskasta isompana menetyksenä vielä itse. Bedardi. Nyt ei tosiaan kellään mulla maaleja, kun Bedardi lähtee hakemaan tosta noin. Pidetään kiekko liikkeessä just. Pelataan syötön kautta sille Bedardille. Noin. Nyt on Teuvo maali ees, mutta me ei lähdetä vetää tosta. Nyt pelkkää Bedardi. Tää on viimeinen peli nyt. Pakko saada se. Ja Kilvel ohi. Nyt Bedard kutia vaan. Sä oot ikinä saanut näin paljon tilanteita kuin tässä pelissä ja... Siellä on NRin paras veska. Igor Shesterkin maalis, niin ei oo aina helppo. Keskeltä. Nyt on takatolppa. Aika nätin näköistä kaveri tuli. Pitää just olla varovainen, jos mä niinku liikaa hain tästä Bedardia, niin sitten eihän mä voita tätä peliä. Bedardi. Kattokaa nyt. Hei, rankkari! Kyllä, nyt on pakko muuten tehdä. Eikin Toronto on parantanut peliä. Joo, Toronto on ollut ihan formissa viime aikoina. Ollut upea nähdä. Come on. Nyt, Connor Bedard. Mitä keksitään? Nyt ei saa niinku liian... Tehdään totta kai joku hieno, mutta ei saa olla liian hieno, että... Pitää kuitenkin saada se kiekko uuni. Vähän kisutellaan aina niinku alussa. Ja sieltä pelataan... Vähän liian alas. Aikaisemmin meni kaveri tuolla manuaaliveskalla maahan. Se varmaan yritti sitä flying bowcheckia. Tuolla mailla saada kiekon pois, mutta... Bedard on liian taitava. Onko ylimielinen? On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Onko elukka? Oli Bedard. Kansa vaatii vielä 2 maalia. Se ei oo huono idea multa niin yrittää pitää tää peli suht tiukkana, että vastustaja turhaudu ja lähde pois. Mut ykköskenttä nyt pelaa. Ykköskenttä pelaa koko aika nyt. Ja nyt Bedard takis. Miten toi Shesterkin saa kiinni ton? Ei saakeli. Ykköskenttä jatka. Kyllä Miro Barkki. Kyllä Suomen joukkueeseen agree. Heiskanen isompi. Rantanen on isoin menetys. Ei, kyllä Barkov on isompi kuin Mikko. Miten toi tehdään, että sä kiekon takaa jalkojen välistä takas omaan lapaan, kun suoja kämmeneltä? Mä oon tehnyt kaikki kontrollit NHL 26 videon. Käykää tsekkaa se, jos haluatte tietää, miten joku tehdään. Mä kerroin siinä kaiken. Laidan kautta Bedardille ei mitään. Ja me haetaan nyt Bedard toisesta alusta jollain one-timerilla. Viivan kautta, näin. Joisko Bedardi siinä välissä. Siis kaunista. Nyt on ollut hyvä peli. Kyllä niinku... Sekan pelin jälkeen niin paljon fiksumpaa tää oma pelaaminen. Annetaan... Mä annan taktisesti vihulle vähän kiekkokontrollille. Annetaan vähän näin. Se ei turhaudu. Näin. Just näin. Tykkää olla tuolla. Ei vaikuta kuitenkaan semmoiset vastustajat, jolle pitää niinku liikaa pelkää sitä häviämistä. Että... Nyt on se Bedardin hattutemppu vaan. Kakkoskenttä. Ei no.
Jaha, Berardia yksin puolusta. Katsotaan Berard, mihin susta on omissa. Vai onko Ville Nieminen oikeassa ja sä oot kokonaisvaltainen pelaaja? Berardi. Mitä? Berard on pelannut oikeasti koko erään tällä kentällä. Nyt pelataan Burakovskin kautta Berardille. Just näin, me saatiin se auki. Kuinka monta paikkaa on jo Berardilla? Kaveri Shesterkin on kyllä aivan mintessä. Raddish. Hieno. Loistavaa. Levyyssinä toiselle puolelle. Okei, nyt pitää pelaa jollain toisella kentällä. Bertuts. Heitää syvään vaan. Berardi vähän kerää energiaa siellä kentällä. Juu, Berardilla on ollut tonttia kyllä. Pitäis tehdä. Oh. Ei pääse. Hieno. 3,5 minuuttia kentällä. Okei, otetaan. Vaikka se Berard on 0 energioilla, niin se on silti hyvä, että se on täällä kentällä. Se on, kuitenkin olette huomannut, että se pystyy kyllä ilman energiaakin painamaan. Ja meidän ei tätä vastustajaa niin paljon tarvitse pelätä. No haasteet on muuten semmosia, että tekin voitte sitä aina kokeilla näitä. Miksei? Voitte itekin testaa, onnistuuko. Pakiski, noniin. Kaveri tasoittaa. Edelleen ei oo katastrofi. Tää on tämmönen mental game kanssa välillä, että jos mulla on joku haaste menossa, joka on vaikea tehdä, tarvii vaikka X määrän maaleja jollekin pelaajalle, niin pitää vastustajakin tietyllä tavalla tyytyväisenä. Yksi. Hyvän näköistä. Miten mä en saanut tätä pois? Tietenkin tässä on just se fine line, että pitää olla varovainen sen kanssa, että se häviöi ja sit karkaa. Moori. Hei, oli pakko laittaa. Oli nimittäin aika seksi syöttökuvia sieltä rystyltä. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Ei peli päättynyt, mutta erä päättyi. Pikku passi siihen ja... Mikhail. Seksikäs. Joo, mä pelaan 3. divarissa. Siellä on minkä ikäistä porukkaa? No, vaihtelee tosi paljon. Meillä on kyllä Salamis niinku silleen... Vähän sekä että meillä on tosi vanhaa, sit meillä on vähän nuoriakin. Mä sanoisin, että mä oon ite 26, niin mä oon siinä varmaan jossain keskipaikkeilla. Keskipaikkeilla jengi iässä. Ehkä vähän jopa niinku nuorempien joukossa. En mä sit muista joukkueesta osaa sanoa, mutta tosi vaihtelevasti. Nähdäänkö me Tammenpää olympialaisissa? Jaha, onko Leijonien hei ykkösveskari pulmat voitettu? Mä laitan ton Suomi-paidan päälle ja let's go. Mä laitan muuten näette tän giveaway-paidan sitten. Mä laitan se tonne, jos toi Berardi nyt saa sen haltuun. Jaha, meillä aloittaa kakkoskenttä. Tää ei oo hyvä hei. Berardi kentällä. Näin. Ja ykkösketju. Missä on Connor Bedard? Siellä. Noniin. Tiiviin. Muistetaan kuitenkin, että Rangers ei oo tälläkään kaudella IRL:ssä, niin ei oo kotikentällä ollut vaarallinen hyökkäyspää. Ja Bedardi. Jotenkin ei nyt löydy niitä rakoja. Ja Bedardi. Hyvin oli tonttia taas. Panari, nyt kiinni. Ei tuu. Kyllä se tulee sieltä. Saakeli. Ihan myllää mua ihan täysin. Nyt Bedardi. Mut puskee kyllä päälle niinku, kun mulla on kiekko. Bedardi. Rystykämme. Ois voinut vetää. Bedard. Älä mene vaihtoon, sä pysyt tässä nyt. Ei oo liikaa äijiä siinä. Liikaa Bedardia. Okei, peli on vaan 2-1. Katsotaan, jos kakkosketju löytäisi jotain. Donato. Ei päästä.
Mikä overall Bedard on tässä uusimmassa NRissä? Bedardi, oliko 91 tällä hetkellä? Se on noussut vähän tämän pelin alusta. Se oli 90 vai 91? Ansaitusti noussut. Onhan Bedardini ottanut ihan käsittämättömän isoja steppejä tälle kaudelle. Ja Gresslick. Laferti. Vedetäänkö takapatia? Aika nätti peli. Toi Shesterkin. Toi Shesterkin aika kova. Se ei oo NRissä ihan yhtä hyvä kuin IRL:ssä, koska NRissä on yleensä vähän parempia ne isot veskarit. Kuitenkin. Tuliko lämäri sieltä? Missä mun lämäri muuten on? Tossa. Lämäri tulee! Lämäri tulee. Milloin Rimpisen kanssa jotain maalivahtiaiheesta videoa? Esimerkiksi Rimpinen neuvoo sua. Pitää laittaa Rimpiselle viestiä. Mä saan just Rimpisen pelipaidankin, niin mä tarvin nimmari siihen. Pakko saada. Mulla on isoja suunnitelmia ensi vuonna, mitkä te tuutte sit näkee, niin eiköhän mun sisältövideoiden osat tulee muuttua kyllä aika täysin, niin eiköhän vierailevia tähtiäkin tulla olemaan videoista vähän enemmän. Ja no. Okei, onko se Bedard on kentällä, mutta se on tuolla ala. Okei, nyt me ei saada tehdä maalia kellään muulla kuin Bedardilla. Se on liian riski, että vastustaja lähtee pois. Jälleen kerran. Nyt kyllä näyttää huonolta ton giveawayn suhteen, kun ei Bedard halua laittaa. Hieno. Hyvä katko. Sitten mennään toiseen suuntaan. Dickens. Nyt Bedardi oikeesti, please. Pakko tehdä. Pakko tehdä, et sä tee. Mä olisin normaalisti laittanut heti Bedardille ja viimeistely vaan itse, mutta kun sillä ei ollut mitään jalkaa, mä ajattelin, että one-timer olisi varmempi. Ei mitään, ykköskenttä takas. Meillä on hyvä mylly nyt. Sieltä se hiipii taas. Connor Bedard. Kuinka vaikea se hattutemppu voi olla. Tää olisi Auston Matthews, niin tää hattutemppu olisi tehty jo. No on kyllä pakko yrittää syötellä tätä kiekkoa. Varsinkin kun tuolla Bedardilla ei ole energiaa, se on vaikea luoda mitään. Nyt ois takis. Se ei oikein hae semmosia hyviin spotteihin, missä sitä vois ruokkia. Nyt ois ehkä one-timer. Ei oo. Vaikeeta. Kolme minuuttia toista erää. Tehdään taas taktinen. Annetaan vihulle vähän kiekkoa. Ei hermostu. Hyvä koppi. Teepä. Ai. Pitkä kiekko. Perhana. Katsotaan vaan, kun Eki menee Kanadan kuvan Matthewsin kanssa video. No. Sen kun pääsis joskus tekemään, niin sit olis kyllä elämä aika complete. Auston Matthewsin kanssa joku rankkarihaasta. Ai jumalauta. Ehkä joku päivä. Never say never. Pitää uskoa. Toi on niinku yksi juttu. Bedard. En vedä. En halua tehdä just Bedardia jo. Siis toi on yksi juttu, mikä on muuttunut silleen, että kun mä tein englanniksi sisältöä, niin mulla oli paljon parempi chanssi tehdä jotain NHL-yhteistyötä esimerkiksi. Noi on paljon vaikeampia, vaikka esimerkiksi tommonen video, koska mä teen suomeksi sisällöt nykyään. Suomalaisten kanssa olisi varmasti helpoin niinku tehdä. Ensi viikolla sama homma eri haasteella Pingvinsillä. Voitte, hei, nyt on tämän ekan haasteen niin viimeinen erä. Bedardille tarvitaan vielä 2 maalia. Muuten ei saada haastetta suoritettua. Mutta voitte kertoa jo ideoita sitten seuraavan viikon haasteeseen. Ja tosiaan, jos te tykkäsitte tästä ideasta ylipäätään. Ja tosiaan parannusehdotuksia otetaan kanssa vastaan. Siihen asti mä yritän keksiä erilaisia tiistaisia erilaisia tämmöisiä versuksissa erilaisia sarjaideoita, kunnes tulee joku, mitä jengi oikeasti niinku haluaa seuraa.
Berardi, tosta noin. Ja one-timer. On kaukana Berardi, on kaukana. Ja kaveri painaa läpi. Alivoimalla vielä. Ottaako kiinni Knight? Ottaa, aika kiva koppi. Laine-haaste. Puljunkaa video pakollinen. Pulju. Kiitos paljon Veeti, hyvin menee. Upea kuulla. Pate Laine-haaste. Mikä olisi Pate Laine-haaste? Yritä pelata 3 peliä ilman, että Patrick Laine loukkaantuu. No niin. Oliks too much? Otetaan Tarvitaan. Oho, Skidi tuli kotiin. Bedard. Ihan vihreillä vielä. Hei, nyt pitää käyttää hyväksi se YV ja vihreä. Mut kun se hakee... Toi on niin vaikea, tiiäksä, hakee yksittäiselle pelaajalle. No, ei mitään. 18 minuuttia kello. Me pystytään tähän. Saatte sen Boston paita. Se ei jää tonne mun. Se Boston paita ei jää tonne mun. Nyt. Bedard ei. Varmasti jää mun kaappiin. Pitkä kiekko. Keksittäisikö joku aloituskuvia? Mulla on ollut koko päivän ykkösketjulla maali edusta. Se ei oo kyllä toiminut. Mä otan vaikka ton maalin takaa. Jos se helpottais. Noniin. Oisko työntö? Bedard tulee tohon noin. Just näin. Just näin. Oli piirretty kuvio. Ja 1 maali Connor Bedardille. Niin. Ensimmäinen tripla-haaste on suoritettu. Kamo. Nyt otetaan 1 huili. Okei. 1 huili Bedardille. Annetaan vihun pitää vähän Joo, just näin. Otetaan huili Bedardille. Kiekko pelissä vaan. Näin. Sitten me otetaan se 1 vaihto, kun Bedard tulee tuolta ja sit se iskee. Nyt. Pitäisikö heti vaihtaa? Katsotaan. Tän laita. Noni. Nyt. Ja haaste. Onko siinä? Connor Bedard. Ja tanssii rystyltä. Ei mitään. Mitä ei tehnyt? Tuolta noin. Lasikki. Connor Bedard. Nouse nyt ylös. Bedardi! Mihin se? 10 metriä yli. Lämäri tulee! Muista hyödyntää aikalisä. Totta. Joo, ei käytetä sitä vielä. Meillä on 13 minuuttia kuitenkin aikaa. Noniin. Tarvii tuolle Bedardille oikeasti vähän energiaa. Silloin se vaikeuttaa aika paljon, kun se on noilla punaisilla. Kumpi voittaa ekana mestaruuden? Toronto vai Ilves? Molemmat voittaa tällä kaudella. Ui. Hetkinen. Ja Knight. Mitä se tanssii tuolla? Ja vähän tanssita. On. Noniin. Annetaan vihun tulla kerran mun alueelle. Sit varmaan Bedard on saanut jonkun verran energiaa. Niin nyt otetaan vaihto. Mä saisin ehkä sit iskettyä. 10 kello. Meillä ei ole mitään hätää. Meillä on aikaa tässä ihan sikana vielä. Ei näillä menetyksillä. Dickinson, teräväinen. Nyt Bedard, ei mitään jalkaa, mutta vihu kyllä tulee päälle sen näköisesti, että vois aueta. Bedardi, ei mitään jalkaa. No niin, ihan tempo ihan levyksi. Mut Bedardi! Ei. 8 minuuttia, come on. Hei, mun on pakko nyt ottaa tyyli se aikalisä kyllä. Toi on liian hapolta. Toi aika menee liian nopeasti kanssa. Aika hyvän näköinen. Oho. Otas vastustaa nyt kiekko. Mä yritän saada sitä joku aloituksen. Ei haittaa vaikka se tekis. Pakko laittaa toi Bedard kentälle. Nyt! Hei, nyt aukes. Ei oo kyllä jalkaa, mut nyt on tilaa. Mut ei, mun on pakko syöttää. Ei, ja kato se ja keräilee tonne. Me tarvitaan aikalisä nyt. Tarvitaan freshit jalat. Pakko saada freshit jalat. Bedard on kyllä antanut kaikkensa tähän peliin. Mitä? Tanssii! Ei voi olla totta. Miten se ei tee tosta? 4 minuuttia. Hei, miten mä saan se aikalisän nyt? Hei, vastustajan pakko tähän maali nyt. Mä saan se aikalisän otettua. Oi, puolustus vuotaa. Noniin, yes. Ja nyt aikalisä Bedardille vihreät. Siis ihan käsittämättömiä tontteja. Mitä hiuksille on tapahtunut? Ne on kasvanut liian pitkäksi. Parturi huomenna. Mä lupaan.
Okei, tarvitaan aikalisä nyt. Miten sä et Bedard tee? Pitäis olla niinku Next Generationin paras maalintekijä. Ei oo kyllä niinku NRI koodattu hyvin. Mut vihreet, 3 minuuttia. Vitsi toi aika menee nopeasti. Ei saa ressa. Hienoa, Murphy. Ja Trollcheck. Kato, kun kaveri tasoittaa tämän pelin vielä tämän perseilyn jälkeen. Sieltä niin. Nyt, Teppo ja Bedardi. Se tulee päälle nyt. Yes, ja nyt. Bedardi ei voi olla totta ihan oikeesti. Bedard. Teppon kautta. En mä saa sitä. Boys, mä en saa sitä. Bedard, et mene penkille. Nyt tuu takaisin sieltä. Oikeesti mä häviin tän pelin vielä. Pikkes. Onko se Bedard nyt kentällä? On se. Nyt please. Toe dragi. Keskeltä. Ei kun feikki keskelle. Bedardi! Ja tolla passaa! Bedard! Mitä? Noniin. Vielä. Ei silloin jalkaa enää. Ei herra jestas. Auttakaa nyt joku. Jättö. Aika nätti jättö. Bedardi. Missä se on? Se hakee nyt ihan 15 sekuntia. Bedard! Ei! Noniin. Se oli siinä. En saanut Boston paitaa teille giveawayhin. Yritin kaikkeni niin kuin näitte. Ei jumala. Mua nyt harvittaa. Mä olisin kyllä halunnut antaa teille ton giveaway tähän ekaan peliin, mutta ei voi mitään, hei. Ei voi mitään. Bedardilla oli tonttia, oli tolppaa. Saakeli. No, mutta ei mitään, oli hauska live. 2/3 haastetta sain tehtyä. Voitin kaikki pelit, 1 nollapelin sain, mutta en saanut hattutemppua Bedardilla. Katso, mulla oli 18 laukausta. Kukaan ei voi sanoa, että en antanut kaikkeen. Ei me nyt tänään Boston paitaa jakoon. Ensi viikolla voitaisiin tehdä vaikka vuorotelle. Että niin kun joka toinen viikko on haaste, missä mun pitää saada haaste tehtyä, että saatte giveaway. Ja joka toinen viikko semmonen, että jos mä en saa tehtyä, niin saatte. Niin voidaan ottaa ensi viikolla sitten semmonen, että jos ei saa tehtyä, niin saatte palkinnon. Mutta, hei, ei mitään. Kiitos paljon kun katoitte. Kertokaa tosiaan, tykkäsittekö tästä sarjaideasta, mitä parannusehdotuksia. Hyvää lopputiistaita kaikille. Ja ei mulla muuta. Lauantaina sitten livet jatkuu Franchise Moden parissa. Kiitti ja moro.